Hei! Tervetuloa seuraamaan Pirkanmaan TE-toimiston nuorten infoa. Minä olen Springhousen työnhaun ohjaaja. Tässä ensimmäisessä osiossa teemme yleiskatsauksen Pirkanmaan TE-toimiston käytäntöihin. Polkusi TE-toimiston asiakkaana lähtee liikkeelle ilmoittautumisesta työnhakijaksi. Ensimmäisenä kannattaa tutustua TE-toimiston palveluihin ja käytäntöihin. Valtakunnallinen te-palvelut.fi-sivusto sisältää paljon sinulle tärkeää tietoa muun muassa työttömyysturvasta. Monesta aiheesta löytyy usein kysytyt kysymykset. Tutustu myös niihin. te-palvelut.fi-sivuston paikalliset palvelut kohdasta pääset Pirkanmaan TE-toimiston omille sivuille. Sieltä löydät esimerkiksi ajankohtaiset tapahtumat ja koulutukset ja pääset ilmoittautumaan niihin. TE-toimisto ottaa sinun yhteyttä tarvittaessa puhelimitse, sähköpostilla tai kirjeitse. Vastaathan puhelimeen, kun TE-toimiston asiantuntija soittaa 0295 alkuisesta numerosta. Ja muista, että tuntematon numero voi olla myös työnantaja. Sinulle voidaan tarvittaessa laatia työllistymissuunnitelma, ja sitä päivitetään 3 kuukauden välein. Suunnitelma on velvoittava, joten toimi suunnitelmassa sovitulla tavalla. Muista ilmoittaa työnhaussasi tapahtuvista muutoksista oma asiointipalvelussa. Muutokset voivat vaikuttaa muun muassa työttömyysturvaasi. Muutoksista kerron lisää hieman myöhemmin. Tässä vielä vilkaisu Pirkanmaan TE-toimiston omiin sivuihin, joihin pääset siis etusivulta kohdasta paikalliset TE-palvelut. Täältä löydät muun muassa tietoa paikallisista palveluista, yhteystiedot ja aukioloajat. Sivun oikeasta laidasta löydät myös tapahtumakalenterin. Saadaksesi TE-toimiston palveluja, työnhakusi on oltava voimassa. Ensisijaisesti työnhaku laitetaan voimaan pankkitunnuksilla oma asiointipalvelussa. Usein työnhakusi on voimassa toistaiseksi. Työnhaulla voi kuitenkin olla päättymispäivämäärä, jos olet ilmoittanut muutoksesta, kuten asevelvollisuuden alkamisesta tai jos sinulla on ajanvaraus. Ajanvaraus voi olla henkilökohtainen tapaaminen, puhelinaika tai kutsu johonkin tilaisuuteen. Jos et pääse paikalle sairastumisen vuoksi, noudata kirjeessä annettuja ohjeita tai soita henkilöasiakkaan puhelinpalveluun. Voit olla yhteydessä TE-toimistoon usealla eri tavalla. Oma-asiointipalvelussa voit seurata omia tietojasi, ilmoittaa työnhaun tai yhteystietojen muutoksesta, jättää yhteydenottopyynnön asiantuntijalle sekä vastata selvityspyyntöön tai TE-toimiston lähettämään työtarjoukseen. Käytössäsi on lisäksi erilaisia puhelinpalveluita. Henkilöasiakkaan puhelinpalvelusta saat apua kaikissa TE-palveluissa asiointiin ja työllistymiseen liittyvissä asioissa. Koulutusneuvonta vastaa opiskeluun liittyviin kysymyksiin ja uraohjauksen numerosta tavoitat psykologin, jonka kanssa voit keskustella esimerkiksi ammatinvalintaan ja vaihtoon liittyvistä asioista. Työttömyysturvaneuvonta voi puolestaan auttaa esimerkiksi selvityspyyntöön vastaamisessa. TE-toimistoon ei tarvitse toimittaa asiakirjoja automaattisesti. Jos työ- tai koulutodistusta tarvitaan, sinua pyydetään erikseen toimittamaan siitä kopio. Oma-asiointipalvelun etusivu näyttää tältä. Palveluun kannattaa tutustua mahdollisimman pian ja sitä kannattaa käydä säännöllisesti vilkaisemassa, jotta asiointitilanteesi ja tietosi ovat varmasti ajan tasalla. Etusivulta voit tarkistaa työnhakusi voimassaolon sekä muuttaa ja katsella työnhakuasi. Yhdellä vilkaisulla näet,
Onko sinulla työnhakutilanteeseesi liittyviä avoimia asioita ja tehtäviä hoidettavana annettuun päivämäärään mennessä? Oikean reunan osiossa näet puolestaan listan työpaikka- ja koulutusilmoituksista hakuammattisi mukaan. Klikkaamalla auki Kaikki asiointi-välilehden saat esiin lisää palveluita. Kaikki asiointi-välilehdeltä pääset esimerkiksi kohdasta Oma suunnitelma tarkastelemaan kanssasi tehtyä suunnitelmaa ja siinä sovittuja tehtäviä sekä ilmoittamaan sovittujen tehtävien tekemisestä määräaikaan mennessä. Omat työttömyysturvatiedot kohdasta pääset puolestaan vastaamaan selvityspyyntöihin ja tarkastelemaan omia työttömyysturvatietojasi. Täältä näet, millaisia työvoimapoliittisia lausuntoja TE-toimisto on antanut työttömyysetuuden maksajalle. Sivun alareunasta pääset lähettämään yhteydenottopyynnön, kun haluat, että TE-toimiston asiantuntija ottaa sinun yhteyttä. Sinun otetaan yhteyttä 5 arkipäivän kuluessa. Kiireellisissä asioissa ota kuitenkin yhteys valtakunnalliseen henkilöasiakkaan puhelinpalveluun. TE-toimisto voi lähettää sinulle työtarjouksia. Työtarjous on velvoittava, eli sinun on haettava kyseistä työpaikkaa työnantajan haluamalla tavalla ja määräaikaan mennessä. Hakutavan ja ajan löydät työtarjouskirjeestä. Hakemisen jälkeen muista kuitata työtarjous haetuksi Oma asiointipalvelun kautta ruudussa näkyvän sähköisen lomakkeen avulla. Myös TE-toimiston ilmoitukselle on annettu kirjeestä määräaika. Muistathan myös ilmoittaa lopullisen tuloksen, eli sen, saitko työpaikan vai et, samalla tavalla kuten edellä. Työttömyysturva on vastikkeellista. Kun haet työttömyysturvaa, sinun tulee olla valmis ottamaan vastaan työtä tai koulutusta, jota sinulle tarjotaan. Osallistumaan palveluihin, jotka edistävät työllistymistäsi. Olemaan tavoitettavissa ja pitämään tietosi ajan tasalla. Työttömyysetuutta haetaan joko työttömyyskassasta tai Kelasta. Voit seurata omia työttömyysturvatietojasi ja vastata mahdolliseen selvityspyyntöön Oma asiointipalvelun kautta. Jos olet alle 25-vuotias eikä sinulla ole peruskoulun tai lukion jälkeistä ammatillista koulutusta, sinua koskevat osittain muista poikkeavat säännökset työttömyysetuudesta. Katso tällöin verkkokoulutuksen osio Työttömyysturva alle 25-vuotiaille ilman ammatillista koulutusta. On tärkeää, että ilmoitat TE-toimistolle muutoksista työnhaussasi. Esimerkiksi, jos olet ilmoittanut olevasi kokoaikainen opiskelija, sinulle ei lähetetä työtarjouksia. Oma asiointipalveluissa voit ilmoittaa, jos aloitat tai päätät työsuhteen tai siirryt kokoaikatyöstä osa-aikaiseen tai toisinpäin. Jos aloitat yritystoiminnan, jos aloitat työn tekemisen muuna kuin palkansaajana tai yrittäjänä, kuten omaishoitajana. Jos aloitat opiskelun tai jos keskeytät TE-palvelun, esimerkiksi työkokeilun. On hyvä muistaa, että maistraatin osoitteen muutos ei riitä, vaan muutokset osoitetiedoissa on ilmoitettava TE-toimistolle erikseen. Kaikki nämä muutokset voit tehdä Oma asiointipalvelussa.